Joo. Jes, hyvä. No niin. Taas ollaan täällä näin. Ja mennään kattoo. Mä oon vaan niin sitkeä jätkä, että mä vaan nyt haluan mennä tonne multiplayer puolelle kokeilemaan. Sen on toimittava. Ja tosiaan tuohon varttiin yli asti venytetään tätä settiä nyt ihan vaan tämän takia, että kun näin nyt jostain syystä toimi. Tai toiminut. Tonne mennään kokeilemaan ja katsotaan mitä tapahtuu. Joo. Tuleeko se ääni sieltä vai eikö tule? Tuleehan se, no niin. Joo, tosiaan. Pakko oli lähteä kokeilemaan ja sen verran itsepäinen jätkä, että joo, ei, se ei vaan nyt suostu. Se ei vaan suostu. Hyvinkin mielenkiintoinen. Ei se. Sitten otetaan tosta vähän challengeja, otetaan klubi challengeja ja kattellaan. Mennään siikaa, pärjätääks näissä hommissa vielä. Kauas tää on voimassa. Yhden päivä 7 tuntia. Ja mä en noihin drifti-juttuihin lähde. Tossa nyt ei oo ketään vielä edes yrittänyt siihen. On turha lähteekään yrittää silloin, koska sieltä ei saa pisteitä. Yritetään etsiä semmonen, missä olisi mahdollisimman paljon yrittäjiä. Yksi participantsi olisi tossa noin ja 23. tunnissa, mutta se kyllä on drifti. 11, 11, 10, 9, 9, 8, 6, 5. Ei oo mitään niinku loppumassa ihan näillä näppäimillä. Näistä kuitenkin näkee tosta noin. Turha mä osoittelen sormella, kun ette tee sitä nää, mutta tossa aina näkyy tossa ton logon alla, että kuinka paljon ne on. Tai kuinka kauan ne on voimassa. Et 3 participantsia. Mennään sinne alkuun siihen. Tossa on tommonen. Mikä on enemmän meikäläisen juttuja. Eli kierrosaika. Oho, 3 sekunnin. 3 sekunnilla paras kierrosaika. Et ei paha. Tai siis on paha. Todennäköisesti. Ja laitetaan klubin värit päälle vielä. Ja vesisateessa päästään ajaa. Mä voisin ihan teidän mieleksi niin ajella tuot sisäkuvan kulmasta. Vaikkei tästä kyllä tule yhtään mitään. Ja kertokaa mulle, mistä mä näen, mikä vaihe mulla on päällä tässä Audissa täältä sisäkuvakulmasta. Enpä mä sitä näe, niin ajetaankin tästä näin. On tää vaan kyllä. Nyt joutuu sen verran höllää, että tosta me ruletta vähän peliääniä. Sanokaa, jos meni liian kovalle sitten. Jos se tulee puskee läpi sieltä. Voisi keskittyä taas tuohon ajamiseen.
taitaa jopa ihan point to point. Ei, kyllä tää on ihan kierrosaikaa, joo. Tää on kyllä semmonen peli, tätä on helppo suositella kaikille nyt, kun tää on tässä kunnossa. Et melkein toimii. Melkein toimii kaikki osa-alueet. Tää taas hyvä mainosta, kun ajateltiin, kun tää otettiin striimiin, että se on hyvä näyttää tää peli kerrankin, kun nytten, kun kaikki toimii. Ja sit se alkaa heti vinoilemaan meille, että monipeli ei toimi. Että ei se olisi pitänyt koputtaa puuta vaan. Mitähän se kierrosaika tavoiteessa oli? 1.36. Ja tosiaan näissä hauska näissä noi lippujen värit kertoo hyvin paljon, että minkälainen mutka sieltä on tulossa, niin ei tarvi olla tapittamassa karttaa koko ajan. Nyt kun tässä kattelin vähän maisemia, niin tähän vähän kuin kotisuomessa ajelis nyt tässä tosiaan joulukuussa. Vettä tulee ja on harmaa tämän. Näköjään aurinko alkaa puskea tuot kans vähän esiin. Aika paljon saa repiä ajasta pois. Tää kierros ajetaan ja sit vedetään mä tuotin jonkun skaban, kun tähän oli tullut ilmaiseksi DLC:tä kaikille vähän niinku hyvityksenä siitä, että kun noi ei toiminut noi hommat silloin heti julkaisun jälkeen. Niin siellä on vähän semmoista ajettavaa, mitä mä en oo itse ajanut vielä. Ja katsotaan mitä siellä on ja katsotaan miten ne käyttäytyy ne meidän arvostelussa haukkumat tekoälykuskit. Onko ne vielä samanlaisia armottomia kavereita ja onko kuminauha-efekti vielä niin raju kuin se oli? Veikkaan, että on. Pari tuommoista yksipeli tai semmoista story-juttua on kokeillut tossa, mut sen ihan yhden setin verran vaan, et siinä kyllä kiinnittänyt niinku oikeastaan huomiota mihinkään asioihin, vaan jäi ihmettelemään just näitä vesisateita ja sitä, että auton tai tunne itse arvostelussa, mut puhuttiin siitäkin, että kun autossa ei ole minkään näköistä tuntumaa, että se ei välity pelaajalle, niin sillekin on tehty jotain, tästä saa nyt jonkun näköisen tunteen, nyt tietää vähän koska on pitoa ja koska ei ole pitoa ja vähän saatiin taas ajasta pois, mutta tää on ihan loputon kierre. Varmaan, jos haluais, niin pystyis tonne 1.36, niin sen kun painelis menemään vaan. Mut se ottaa aikaa. Joo, mitähän mä odottelin tossa noin. Ja siitä kaikki pisteet klubille taas. No kyllä tuolla ajalla näköjään kolmella kierroksella, niin kuitenkin neljänneksi paras aika, ettei tosta vähän kuin viittis ajella ja antaa mennä vaan. Mutta tossa itse asiassa challenge puolella, niin klubi saa siitä, tai itse asiassa top 10 saa siitä noita pisteitä ja sit saa expaa kerrytettyä sillä, että joo, mennään katsoa tosta. Vedetään tosta kylmästi vaan
tuommoinen championship. Olisiko täällä jotain... Mikähän olisi... Kiva auto. Ei muista yhtään, mikä oli semmonen mukava. Näitä on varmaan paljon vaihtoehtoja, kyllä se Ruffio. Varmaan kerkeä hakea vielä lasin vettä. No niin. Puuttuu enää, että oikeesti sataa sitä vettä. Nyt laitetaan ihan kisakuvakulma tästä näin. Nää on vakiokuvakulma, mistä meikäläinen aina ajelee. Tästä jotenkin tää on kaikkein selkein. Selkein, että tota... Jos olisi ihan HC-jätkä, niin ajelisi tuot sisältä. No niin. Mut se tosiaan se vaatii vähän totuttelua kyllä, että kyllä sekin onnistuu tai onnistuukin. Se on hyvä, kun näistä ei tarvi nyt silleen varo näitä tekoälykavereita. Ainoa mikä tässä on vähän silleen, että ne saattaa vetää kyllä ihan yhtäkkiä liinat kiinni ja sit ollaan ihmeissään, kun pyörä heitää sen takia sitten ympäri. Se on tolleen niinku 200 kilometrin tuntivauhdissa, se tulee aika äkkiä, kun toinen vetää yhtäkkiä jarrut kiinni. No. Tein sitten jotain, mitä ei ikimaailmassa ole tehdä. Aivan liian raju väistö tai siirtymisliike, ja sitten jostain syystä vähän napautin jarruun samaan aikaan. Vihreitä mutkaa näyttää. Näin just. Tää meni nyt aivan käsille tää homma. Noin, no mut nyt vähän päästään kattoo sitä kuminauha-efektiä, et kuinka tiukka se on. Jos mä täältä niinku vielä kärkeen pystyn nousemaan tossa, kun on 35% matkaa jäljellä, niin on se aika rankka silloin. Nopeasti saatiin ainakin tää häntäpää kiinni täältä näin. No ihan riittänyt piste. Ai se vitsi, se olisi ollut yhden tommosen tähdenarvoinen juttu vielä. Ei oo ihan sinut vielä pelikaato Forzan jälkeen. Mä enpä jäänyt viimeiseksi ainakaan, mutta harvemmin jäänyt kyllä yhdeksänneksikään.
Joo, niin no itse asiassa joo, Horizonissa ne on kyllä todella säälimättömiä kanssa, että ei mitään järkeä. Nyt ei ole aikaa aloittaa alusta tää, että pitää nyt saada tällä istumalla menemään tää. Ihmeitä vaaditaan, että pystyy koko... No top kolmoseen, riittäisikö yksi voitto top kolmoseen tässä? Kattokaa näitä maisemia, siis nää on niinku ihan jäätäviä. Näitä voisi vaan tuijotella oikeastaan tässä näin. Okei, tuo lippu ei näytä ihan niin hyvältä, mutta... Joo, ei katota. No nyt mä jäin tuijottelemaan noit vuoroja. Tää peli paha juttu tää, että heti kun alkaa noit maisemia tsiikailee, niin sit niitä keskittyminen lähtee taas tästä itse ajamisesta pois. No älä nyt ala sulkemaan sitä enää. Eikä tässä katsottiin taaksepäin. Ja sit tässä on tää vauhdin tuntuukin on kyllä aika melkoisen mukava ja niinku varmaan näette siitä, jos näyttää siltä, että se kuva niinku vähän mykii tai pätkii tossa, niin ei, tää tie on epätasainen. Joku on voinut vetää noin lyhyestä ajolinjasysteemistä 7 tonnia, eikä päin mitenkään järkiä. Totta kai siinä on aidan pätkä just siinä kohtaa. Näin just. Tätä mä tarkoitin. Ei ne niinku tosiaan hirveesti väistele niinku näitte tossakin. Ajaa täysin toisella kaistalla, niin kaveri tulee takata täysin perään. Ois ollut toinen kaista aivan täysin vapaana. Tää meni hienosti, meni reisille tääkin skapaa sitten ihan tässä loppuvaiheessa nyt sitten. En kyllä muistakaan tätä rataa, että taitaa olla yksi niistä uusista. Eikä tää porkkekaan nyt ihan tottele niinku mä haluaisin, että se tekisi. Ei oo ihan niin paljon pitoa kuin kuvittelee. Mä itse asiassa Forzassa oon pyrkinyt niinku opettaa sitä Drivataria jo ihan Forza Femma alusta alkaen siihen, että esimerkiksi vaikka ei sitä yksin peliä siinä, niin yritetään ajaa mahdollisimman nätisti. Jos näkee, että ei oo mahdollisuutta mennä jostain välistä, niin ei sitten mene, mutta ei myöskään kolhista toista autoa. Niin se olisi kiva nähdä joskus kokeilla jonkun kaveri Forzalla ja oma Drivatari vastaan ja katsoa, että kuinka paljon se ajaa sen mukaan, mitä sitä on yrittänyt opettaa. Et se olisi ihan hauska kokea, että ajaako se niinku yhtään sinne päinkään, miten itse ajaa. Hakeeko se ajolinjoja samalla tyylillä
Ja änkeikö sinne ekan mutkaa, miten niitä ei tuu ängettyä. Ja kaikki tommoset. Mutta kello on nyt sen verran paljon, että mun täytyy lähteä tonne Ronen sohvan viereen itse asiassa. En mene sohvalle, menen viereen siihen, niin hoitamaan sitä, ettei tarvi noita kaikki ääniasetuksia sun muita. Niin mun täytyy tästä lähteä nyt sinne hilppasemaan. Mut toivottavasti saitte nyt jotain irti tästä näin. Ensi kerralla tehdään vielä vähän paremmin. Ja tässä vielä joku päivä, hyvinkin pian. Teen vielä tänne semmosen striimin, missä ajellaan ratilla ja polkimella. Ja mä yritän sitten vähän kertoa siitä itse tuotteesta, millainen se on ja mitä sillä voi tehdä ja mitä sillä voi tehdä. Mutta siis miten se käyttäytyy ja miltä se tuntuu. Mulle pitäisi tulla tuossa toinen ratti vertailtavaksi vielä kohta puolin, en tiedä koska, mutta aika piakoin, niin pääsee sitä vähän vertailemaan niitä keskenään. Mut nyt jatketaan tätä striimipäivää ja seuraavaksi tuossa kello 18.00 on vuorossa Ronen sohva ja vieraana on tällä kertaa vuoden 2011 Idols-voittaja, muusikko Martti Saarinen. Ja siellä on aika mielenkiintoinen tarina esimerkiksi siitä, miten hänellä on pelaaminen aikoinaan alkanut. Et kannattaa tulla väijymään. Kiitoksia tästä näin ja seuraava kerta. Moro!